Okei. Eli tänään mä mietin, että voisin kuitenkin maiden, koska tänään ohjelmassa on... No ekana mä menen shoppailemaan, koska mun siskon synttärit on maanantaina, niin tänään me juhlitaan sitä vähän. Sitten mä voisin käydä salilla nopea. Ja mä ehkä voisin pyöriä kirpparilla. Ja sit mun pitää tulla kotiin, laittautua nopeasti, sit me mennään syömään. Sit mä varmaan loppuiltana vaan oon. Mut joo, let's go shopping! Joo, ja siis täällä sataa, niin kuin varmaan kuuluu aika paljon, joka ei oo kauhean kiva. Mutta ehkä pärjätään. Oikeesti mä en malta odottaa, että mä pääsen aina ostamaan siis lahjaa mun siskolle, koska onks mä ainoa, jolla on niinku login shoppailuongelma. Mut sitten jos sä ostat jollekin muulle tavaraa, niin sehän tarkoittaa, että sä niin periaatteessa et shoppaile, koska sä ostat sitä jollekin muulle. Niin sittenhän se on niinku free money periaatteessa. Että mä pääsen kirppareille, koska siis mulla on ollut ihan kauhean kiva olla kirppareilla. Mä siis oon käynyt varmaan joka päivä. Mä en tiedä kuuluuko tästä sitä. Mä oon käynyt yli joka päivä tällä viikolla kirpparilla, koska en mä tiedä, mulla on joku niin hyvä onni lähiaikoina kirpparilla, että niinku mä en vaan pysty olla menemättä. Girl, vilkuta! Kun mä olen Ratinan kakkosparkkihallissa, tai niinku siellä alemmassa parkkihallissa, tuolla oli niin paljon väkeä, että niinku sinne ykköseen ei mahtunut. Let's go. Okei, siis mä löysin niin söpön hameen. Mä siis tarvisin tällaista niinku pitkää... Mitä tää kangas on? Kuitenkin tällaista valkoista, niin mä ehkä sovitan tämän. Mitä on saunakide? Mä menen nyt yhteen kirppariin, koska se olisi mun himoinen sieltä yksi semmosia kenkiä ikuisuuden, niin mä haluan katsoa, että jos ne vielä olisi. Mä oikeesti toivon niin paljon, että ne on siellä. Olisi paljon kivempaa, jos mulla olisi joku mukana. Mä oon ihan yksin.
Okei, pieni intermissio. Mä sain tietää, että mun äiti ja sisko on täällä niinku shoppaamassa mun kanssa, niin mä nyt näkee niitä hetkeksi. Tämmöstä alaista. Se mekko. Ai. Tää selkä on ihan kivalta tää edessä vähän. Yes. Okei, nyt mä tulin pieneen breikiin. Mä siis nyt lähden heti taas ulos, mutta mä tulin tyhjentää vähän kamaa, että mun ei tarvitse kantaa näin hemmetisti kamaa. Mut joo, nyt mä lähden kippiskierrokselle vielä. Mä menen käymään Attea Viimekessä ainakin. Katsotaan, jos mä käyn jossain muualla, mutta mä siis tuli vaan autolle nopea. Heti avautu. Kai se on kakkonen, en mä tiedä. We'll see. Joo, nyt pitää tehdä pieni kävelymatka, koska mä en jaksa vaan niinku simpelisti siirtää mun autoa, niin that's why. Tadaa! Okei, nyt on varmaan shoppailu tehty Tampereelta. Mä lähden vielä... Tokmannissa pitää kyllä käydä vielä, mutta nyt mä lähden kotiin. About, mulla on ihan kauhean kiire. Täällä on siis maailman isoin ruoka. Maailman supeimpia mukeja, mutta mä en tiedä haluuko mun sisko enää mukea, koska sulla on niin paljon niitä. Mut siis... Oh my god, tää on minus 40 mukeista. Olis mun pakko ostaa sitä mukia? Ehkä mä en osta sitä mukia. Okei, nyt tulee haul, että mitä kaikkea mä ostin äsken. Voisi ehkä odottaa mun siskon lahjalla. Mulla siis, mä tulin äsken kotiin, kello on nyt 6:45 ja mun pitää lähteä alle tunnin päästä. Itse asiassa mulla on
Mulla on ehkä tunti aikaa, mutta lähdetään kuitenkin aika kohta. Niin mun pitäisi vielä kerätä käymään suihkussa, laittautuu, pätä asuu. Varmaan siis tosi nopeasti tänne mun siskolla. Tää Ritualsin uusi haju, mutta tää on suihkukeeli. Tää on ensi hyvä. Sitten se on pitkään halunnut tämmöstä termosmukia, niin mä nyt ostin sen sille, koska hyödyllinen. Sitten mä ostin siltä tällaisia, ettei, koska silläkin on kuivat kädet, niin ettei oo huoneessa kynsinauhat. Mä menen näin ihan nopeasti. Sitten mä ostin sille tällaisen klipsun ja semmosen toisen mustan klipsun. Mä en tiedä missä se toinen musta klipsu on, niin jos mä löydän sen, mä näytän sitä, mutta mä en tiedä missä se on. Mä ostin sille tämmösen klipsun. Mä en tiedä mitä näiden nimi on. Joku tämmönen, mikä laitetaan niinku. Joo. Pitäis olla sen lahja. Tää on siis vaan multa, että me kyllä annetaan sille paremmin lahja sitten perheellä. Ja sitten mitä mä löysin, niin mä voin nyt esitellä. Ekana tää tämä niin self tanner, koska mä oon kuullut tästä kaikkea hyvää ja mulla just loppu mun toi. Mä käytän semmoista vaahtoa, mä en yhtään muista sen merkin nimeä, mutta kuitenkin sitä, niin nyt mä testaan tämmöstä rasvan tyylistä. Sitten mä ostin itselleni tämmösen bananaklipin, niin mä voin näyttää, kun mä testaan sitä tän jälkeen. Mitkä mä oon näyttänyt jo mun mielestä. Mut siis nää mitkä mä löytin kirpparilta, nää on Kapoor. En oo ikinä kuullutkaan, niinku cute. Sitten mä ostin, voisin itse asiassa avata nää nyt tänne. Pari kynttilää mun huoneeseen. Ja sitten, oh my god, mun Thrift Finds. Ekana mä löysin tällaisen niin söpön Marco Polon paidan. Ihan tämmönen perus. Ja sitten, okei, tää on ehkä mun lemppari koko päivän ostoksista. Mutta Marco Polo on tämmönen niin söpö kaulallinen paita. Love it. Joo, siinä taisi olla kaikki. Nyt mä juoksen suihkuun ja alan laittautuun. Mun pitäis kyllä siivoakin mun huonetta vähän, mutta okei, me lähdetään ihan just syömään. Tässä on mun fitti. Mä en varmaan kuvaa paljon, koska mä oon viettää aika mun perin. Kaikki noisi. No tätä ja noita. Mä esittelen sitten ahvenia meille. Ja sit se oli niin innoissaan siitä, että okei, kello on nyt 11:30 ja mä just olin editoin videota. Mhm.